Tässä on nyt tällainen vaiva, että tiilet on lähtenyt nousemaan ihan yllättäen. Niin kuin tehnyt tämmöisen oikeastaan yhden pitkän koko niin kuin seinästä seinään menevän pätkän, jossa on noussut tiilet ylös. Siitä on muutama tiili jo lähtenyt irtoamaankin. Ja selvästi tässä on tämmönen, tää on ihan pehmeä tää lattia. Siellä saumaukset jo alkaa irtoilemaan, mutta hyvin selvästi niin on ilmassa nämä tiilet tästä keskeltä. Ja se mikä on jännää tässä, niin kun tuosta on 2 tiiltiä otettu pois, niin siellä ei kyllä minkäännäköistä kosteutta ole havaittavista. Et ei mitään, ainakaan näkyvää märkää tästä ei ole, mutta tuossa nyt hyvin näkyy se, että kuinka ne on aika korkeallekin noussut. Ja tämä kaikki on tapahtunut aika nopeasti. Et tässä on ollut niinku, ihan viikko 2, kun tämä on havaittu tämä homma. Ja sitä ennen ei niinku minkäännäköistä ongelmaa.